uinnin lajeina on vapaa, selkä, rinta ja perhosuinti sekä sekauinti, joiden matkat vaihtelevat toiminnallisen luokittelun mukaan 50 ja 400 metrin välillä. Joillakin näkövammaisilla on avustaja, joka käännöksen kohdalla antaa uimarille merkin niin kutsutulla merkkikepillä. Mitä matalampi luokka uimarilla on, sen heikompi on hänen toimintakykynsä. Valtaana käytetään samaa kuin olympialaisissa. Uimari voi lähteä suoraan vedestä, lähtökorokkeen vierestä tai lähtökorokkeelta. Starttipallilta voi lähteä esimerkiksi myös istuen. Uinti on haastava laji. Siinä on kuitenkin vesielementtinä mukana, mikä on aika erilainen. No uinnis on kova taso. Et kyllä sinne on jokainen joutunut tekemään tosi kovaa. No niin, että pääsee edes paralympiatasolle. Että kyllä se on yksi suosituimmista paralympialajeista ja sen takia myös mun mielestä hienoa, että siellä on kyllä kova kilpailu. Miehiä on jo ihan kivasti, että saadaan jo monta alkuerääkin SM-meihin suosituimmille matkoille, mutta naisia kaivattaisiin vähän lisää. Kaikista kivoin fiilis on, kun voidaan kovia treenejä ja sitten se menee hyvin ja sä parannat omia aikoja ja sä huomaat, miten sä oot kehittynyt.